Hyvää päivää. Eli tällä kertaa ohjelmistotuotannon toinen luento. Aloitetaan tällaisella hieman epätavallisella toimenpiteellä, eli laitoin videon päälle, että näette kuka täällä ylipäänsä puhuu ja kuka minä olen, jos teillä joskus tulee tarvetta myöhemmin olla yhteydessä tai tulette joskus kampukselta minua etsimään. Eli tällä viikolla ohjelmistotuotannon kurssilla meillä siirrytään varsinaisesti ensimmäiseen pääteemaan. Mutta ennen sitä käydään läpi muutama hallinnollinen asia ja muu seikka, mikä viime viikolta jäi sanomatta. Eli ensinnäkin toinen luento 14. Eli näitä luentoja tulee ihan loppuun asti sinne jouluun asti. Olette varmaan kurssin verkkosivuilta huomanneet, että siellä on jo maininta siitä, että kahden viimeisen viikon aikana ei enää tule lisää viikkotehtäviä. Ja tämä on itse asiassa totta. Viimeiset viikkotehtävät tulee viikolla 12 ja kokonaisuudessaan viikkotehtäviä tällä kurssilla on 60 kappaletta. Ja kaikki nämä tehtävät suorittamalla pystyy kuittaamaan neljäsosan kurssin arvostelussa vaadittavista tai huomioitavista kokonaispisteistä. Jos joku kysyy, että onko tällä kurssilla minimipistemäärää, joka pitää tavoittaa, niin vastaus on ei. Tällä kurssilla ei tarvitse kerätä jotain tiettyä minimimäärää viikkotehtäväpisteitä, mutta tietysti mitä enempi te palautatte, sitä enempi teillä on pohjaa sille kurssin loppuarvosanalle. Ja toisaalta taas, jos te ette tee viikkotehtäviä, ette ollenkaan ole mukana niissä hommissa, niin ensinnäkin projektityö voi olla hyvin haastava, tentti voi olla hyvin haastava ja te ette pysty enää saamaan parasta mahdollista arvosanaa, koska te olette vähintään 25% pistettä menettänyt. Mutta joka tapauksessa, jos teillä esimerkiksi on jotain päällekkäisyyksiä, että te haluatte aloittaa tämän kurssin suorittamisen täydellä teholla vasta toisen periodin alussa, tai teille tulee jotain muita juttuja, minkä takia te haluatte vähän optimoida omaa työaikaanne, niin tosiaan tämän kurssin viikkotehtäviä ei ole mitään minimimäärää pakko palauttaa, ja niitä palautetaan 12 ensimmäisen kurssiviikon ajan. Projekti aukeaa ensi viikolla, se on melko isotöinen, osalla teistä näytti jo ryhmät olevankin jo muodostettuna, hyvä niin. Varatkaa siihen ihan reilusti aikaa, se ei varsinaisesti ole mikään erityisen teknisesti monimutkainen juttu, mutta jos sen tekee kunnolla, niin siihen saa kulumaan aikaa. Tässä vielä sellainen kalvo, mikä viime viikon setissä oli mukana, mutta josta te ette kuulleet yhtään mitään sen takia, koska PowerPoint-työkalu, jolla näitä videoita nauhoitan, oli päättänyt rikkoa kyseisen nauhoitteen ääniraidan. Käytännössä siis se, mitä tässä kalvolla käydään läpi, on yleipäänsä kurssin tavoitteita, niitä asioita, joista puhuttiin jo viime viikolla, mistä puhutaan tällä viikolla, ja mistä puhutaan seuraavan 12 viikon ajan vielä lopuilla luennoilla. Eli käytännössä se, mitä teiltä oletetaan tällä kurssilla, on se, että te opitte ymmärtämään ohjelmistotuotannon ja ohjelmistojen tekemisen peruskäsitteet, konseptit, asiat sillä tarkkuudella, millä te pystytte niin kuin sisäistämään kaikkea muuta sitä asiaa, mitä esimerkiksi vaikka tietotekniikan tai ohjelmistotuotannon koulutusohjelmassa opetetaan. Eli mitä asioita kannattaa dokumentoida, miten asioita dokumentoidaan, miten asioita suunnitellaan, miten tehdään vaatimusmäärittely tai arvioidaan sitä, että onko tässä projektissa mitään järkeä, onko tämä menossa mihinkään fiksuun suuntaan, tai vaihtoehtoisesti käyttämään kuvaustekniikoita, eli tämmöisiä suunnittelumekanismeja, joilla te pystytte siirtämään sen teidän oman ideanne korvien välistä paperille ilman, että teidän tarvii koodata asioita ja siten, että myös ne ihmiset, joiden kanssa te työskentelette, ymmärtää, mitä te ajatte takaa. Kaiken kaikkiaan tällä kurssilla on hirmu paljon asiaa. En valehtele ollenkaan, ja se, että mitä tällä kurssilla ylipäänsä tehdään näiden 14 viikon aikana, on kutakuinkin pohja kaikelle sille muulle, mitä ohjelmistotuotannon kandiohjelmassa opetetaan. Mutta huomatkaa se, että tämä kurssi on periaatteessa hirvittävän helppo päästä läpi.
Tiedän, että saatte perusasioista kopin, riittää kyllä tämän kurssin suorittamiseen. Ja itse asiassa hyvällä arvosanalla suorittamiseen, koska tämä on kuitenkin ensimmäisen vuoden kurssi, eikä teiltä voida realistisesti odottaa aivan järjettömiä. Mutta toisaalta taas tämä kurssi on myös vaikea siinä mielessä, että tässä on useimmille teistä hirvittävän paljon uusia asioita. Eli käytännössä joka viikko teille luultavasti tullaan puhumaan asioista, joista te ette aikaisemmin ole kuullut, ja käytännössä kaiken mahdollisen ymmärtäminen, mikä liittyy ohjelmistotuotantoon, ohjelmistotekniikkaan, ohjelmistoprosesseihin, on käytännössä 14 viikon aikana täysin mahdotonta. Eli te joudutte jonkun verran elämään sen asian kanssa, että tätä asiaa ei ole teille selitetty täydellisesti, mutta pyrkikää elämään tai etenemään sillä, että te ymmärrätte sen peruskonseptin tai sen perustiedon, mitä tässä pitäisi tehdä, miten nämä asiat yleisellä tasolla toimii. Siinä vaiheessa, kun teillä on työkokemusta ja osaamista tai te rupeatte tekemään diplomityöopintoja maisterivaiheessa, siinä vaiheessa olisi tietysti toivottavaa, että teillä on myös osaamista käytännön asioista, että miten käytännössä näitä juttuja toteutetaan. Mutta tässä vaiheessa riittää se, että te olette saaneet kopin siitä, mitä nämä asiat periaatteessa on ja millä tavalla kaikki tämän kurssin aiheet liittyy toisiinsa. Tänään me puhutaan enempi tai vähempi yleisistä prosessimalleista. Tai itse asiassa stereotyyppisistä prosessimalleista. Eli käytännössä siitä, miten firmat tekee softaa. Oli se sitten verkkopalvelu tai peli tai joku Office-sovellus tai ihan mikä tahansa, mitä koodataan, rakennetaan, kehitetään, palvelu tai tuote, niin minkälaisia tällaisia yleisiä prosessimalleja on olemassa sille, että miten niin kuin ohjelmistotekniikan näkökulmasta asioita tehdään. Totta kaihan kaikki yritykset tekee asioita hieman eri tavalla. Ihmiset ei ole klooneja toisistaan, ainakaan vielä, vaan ne osaa erilaisia asioita, tekee erilaisia juttuja, jotkut tyylit toimii yhdessä organisaatiossa, mitkä ei välttämättä toimi toisessa. Mutta sivutetaan se nyt tällä kertaa, vielä tällä luennolla. Se on sitten myöhempien kurssien aiheita tunnistaa ja havaita ja räätälöidä näitä malleja sen mukaan, mikä on hyödyllistä. Tänään puhutaan ylipäänsä siitä, mitä nämä tämmöiset ohjelmistoprosessit ja ohjelmistoprosessimallit on. Eli käytännössä kaikki lähtee liikkeelle tällaisesta asiasta kuin vesiputousmalli. Ne, jotka arvelee tietävänsä, mikä tämä on tai mitä täällä tarkoitetaan, nostakaa käsi ylös. No hyvin harma, muutama ujo siellä jossain takarivissä. Ei se mitään, no sitten te olette ainakin oikealla luennolla. Eli käytännössä kaikki lähtee siitä liikkeelle, että meillä on tämmöinen idealistinen tapa ajatella sitä, miten ohjelmistoja tehdään. Eli meillä on peräkkäisiä vaiheita, järjestelmävaatimuksien kerääminen, ohjelmistovaatimuksien kerääminen, määritellään se softa, eli mitä sen pitäisi tehdä, kysytään potentiaalisilta käyttäjiltä. Ohjelmistosuunnittelu, eli miten se käytännössä toteutetaan, ohjelmointityö, testaustyö ja käyttöönotto. Eli käytännössä hyvin simppeleitä peräkkäisiä vaiheita. Ajatuksenahan tässä tietysti on se, että meillä pitää ensin olla jonkunlainen määritelmä tai vaatimukset siitä, että mitä sen ohjelma pitää tehdä, että me voidaan määritellä se, miten se ohjelma voitaisiin rakentaa. Sen jälkeen, kun me tiedetään suunnilleen, mitä me voidaan tai mitä me tarvitaan, minkälainen juttu me halutaan, me suunnitellaan, miten se käytännössä tehdään, toteutetaan se, testataan, että kaikki toimii niin kuin me haluttiin tai niin kuin asiakas halusi, ja sen jälkeen otetaan ohjelma käyttöön. Eli käytännössä, jos käydään vielä vaihe vaiheelta hyvin nopeasti tämä läpi, niin aloitetaan ihan sillä, että missä ympäristössä, millä raudalla asian pitää tapahtua. Nyt tietysti tässä kannattaa muistaa se, että me ei puhuta pelkästään siitä, että me tehdään läppäriin jotain MATLABia tai jotain Office-työkalua tai vastaavaa, tai että me tehdään kännykkään jotain peliä tai e-pysäköintisoftaa tai jotain muuta vastaavaa,
vaan tämä voi olla myös se softa, mikä laitetaan johonkin röntgenkoneeseen ja sen jälkeen ruvetaan ottamaan potilaista kuvia. Se voi olla myös joku satelliitti, autojen ABS-jarrut, jos mietitään edellisen viikon esimerkkejä. Mutta lähinnä se, että selvitetään missä ympäristössä ja minkälaisilla laitteilla me ylipäänsä joudutaan toimimaan. Jos me ollaan menossa veden alle, niin me ei varmaan voida käyttää PC-tornikoteloa sen takia, koska jos se osuu veteen, niin asiat rupeaa menemään pieleen hyvin nopeasti. Toisaalta taas, jos meillä on joku tietty laite, olkoon se sitten vaikka tällainen kännykkä, niin vaikka nämäkin on tullut hirvittävän paljon kehittyneemmiksi siitä, mitä ne oli vielä 10 vuotta sitten, niin siitä huolimatta niissä on rajoitteita, mitä niillä pystyy tekemään ja mitä ei. Ja kukahan nyt ei tykkää nykivästä pelistä tai ohjelmasta, joka ei yksinkertaisesti jaksa pyöriä tuossa alustassa. No joka tapauksessa selvitetään ympäristö ja rauta. Sen jälkeen mietitään sitä, että mitä sen ohjelman oikeastaan pitäisi pystyä tekemään. Varmaan jos me ratkaistaan jotain ongelmaa, niin mikä on todellisuudessa se ongelma? Mitä me oikeasti halutaan sen ohjelman tekemään? Mikä on se markkinaongelma tai se kilpailija tai se ylipäänsä asia, mitä me halutaan tehdä? Ja vastaavasti se, että onko se oikeasti se ongelma, mitä me halutaan ratkaista. Onko meidän ohjelmalla tarkoitus pystyä pelkästään tarkastamaan, että onko kirjastossa joku kirja ja sen jälkeen kipittää mahdollisimman nopeasti sinne hakemaan se itsellemme, vai olisiko sillä ehkä ennemminkin tarkoituksena, että me voidaan varata se kirja ja käydä hakemassa se saman päivän aikana, vai peräti niin päin, että se ohjelma selvittää, että onko sitä kirjaa ylipäänsä olemassa, onko sitä e-bookina, tästä sä saat sen suoraan puhelimeen tai tablettiin, tai jos se ei ole mahdollista, niin sen jälkeen se varaa sulle sen kirja. Koska monesti nimittäin pitää ottaa huomioon myös se, että kun me mietitään, mitä sillä ohjelmalla oikeasti pitäisi pystyä tekemään, niin asiakas ei sitä tiedä. Suurin osa ihmisistä on hirvittävän huonoja ymmärtämään, mitä teknologialla voidaan tehdä. Toisaalta taas myös moni ihminen, joka tarvitsee itsellensä uuden työkalun, ei välttämättä osaa kertoa siitä työvälineestä mitään muuta kuin sen, että sen pitää tehdä hänen työnsä yhden napin painalluksella, ilman että hänen tarvitsee edes oikeastaan painaa sitä nappia. Se on käytännössä, ja sehän katsoo vierestä, kun kaikki asiat tapahtuu. Ja sitten jos me kysytään jotain yhtään monimutkaisempaa, niin me saadaan semmoinen tyhjä katse. Se henkilö on mielessään jossain ulkomailla rantalomalla viettämässä aikaa, koska meidän ohjelmisto ratkaisee kaikki hänen ongelmansa. Tai yksinkertaisesti ei vaan kykene selittämään sitä työtänsä sillä tarkkuudella, että pitääkö hänen pystyä tarkastamaan, pystyykö jonkun kirjan just nyt lainaamaan jostain, vai olisiko se mahdollista se materiaali saada siihen päätelaitteeseen sillä samalla ohjelmalla. Tähän liittyy myös se asiakas- ja sidosryhmät, mistä viime luennolla oli luento. Eli tämä oli pitkä lista eri sidosryhmiä, eli miten ne vaikuttaa näihin vaatimuksiin. No sitten tietysti, kun meillä on lista vaatimuksia, meidän pitää ne varmaan ymmärtää, että mitkä niistä on realistisia toteuttaa. Kaikkea ei pystytä tekemään jo pelkästään sen takia, että se rauta ei taivu siihen, tai että se ei ole taloudellisesti kannattavaa, se ei ylipäänsä ole järkevää, tai sen ongelman ratkaisemisessa nykyisellä teknologialla vaan yksinkertaisesti menee niin pitkään, että sen ongelman ratkaiseminen tämmöisellä apilla, palvelulla tai muulla työvälineellä ei vaan ole järkevää. Eli käytännössä määritellään sitten se, että millainen ohjelmisto halutaan tehdä, miten sen pitää toimia niiden vaatimusten pohjalta. Eli suunnitellaan semmoinen ideaalinen ohjelmisto, tehdään vähän määrittelyjä sille, että millä ohjelmointikielellä, millä nettiframeworkilla, minkälaisilla teknologiavalinnoilla tätä lähdetään tekemään, mille alustalle, mille päätelaitteille. Ja kun nämä on päätetty, niin sen jälkeen yllättäen sitten tehdään se varsinainen suunnittelutyö. Eli käytännössä valitaan sen käyttöön otetun alustan ja frameworkin ja ajureiden ja laitteiden niiden saatavilla olevat työvälineet ja piirretään se lopputuote
Eli minkälainen me halutaan tehdä, minkälaisia käyttöliittymiä siinä on, minkälaisia näkymiä siinä on, kaikkea muuta vastaavaa, jolloin meille seuraavassa vaiheessa jää enää se suunnitelman mukaisesti toteuttaminen. Kannattaa korostaa, tai siis mä tässä korostan sitä ja se kannattaa pitää mielessä, että tämä on syystä ideaalinen tai idealistinen malli. No joka tapauksessa, kun meillä on kaikki suunniteltu, meillä on vaatimukset, meillä on määrittely, meillä on tekninen suunnitelma, piirustukset niin sanotusti olemassa. No sit vaan kodataan, lyödään koodiriviä koneeseen ja kun kaikki on koodattu, niin testataan, että kaikki toimii oikein ja suunnitelman mukaisesti. Eli vastaako se tuote, mikä me on tehty, vastaako se sitä käyttäjän tarvetta, korjaako se sen ongelman, mikä meillä alun perin oli, täyttääkö se ne ehdot, jotka me sille työkalulle on asetettu, olisiko se sellainen työkalu, mistä meidän asiakasryhmä olisi valmis maksamaan, onko siinä teknisiä virheitä, kaatuileeko se, tekeekö se asioita väärin, täyttääkö se minun veroilmoituksen väärillä tiedoilla, niin päin pois. Eli sen lisäksi, että toimiiko se teknisesti oikein, käyttääkö se myös saamaansa dataa oikein, tuottaako se oikein lopputuloksen. Tällaisia asioiden testaaminen. Ja kun meillä on checkboxit täynnä, kaikki toimii, maailma on valmis, niin sitten tyrkätään tuote asiakkaalle, siirretään ylläpitoon. Jos asiakas keksii vielä jotain, mikä on rikki, korjataan se. Ja sitten jos saadaan uusi asiakas, vaihdetaan sille kivat logot siihen. Ruutuun vähän muutetaan, värimaisemaa muuta vastaavaa, jos halutaan julkaista peli uudelle kännykälle tai tabletille, niin katsotaan, että käyttöliittymä renderöityy oikein ja painikkeista saa edelleen selvää ja niin päin pois. No, tämä on tietysti yksi tapa nähdä tämä asia. Ja tietysti jokaisessa näissä vaiheissa, mitä tähän on listattuna, meillä on nuoli alaspäin tai eteenpäin ja taaksepäin. Sillä ajattelulla, että jos me esimerkiksi koodaamisvaiheessa huomataan jotain ohjelmoidessa, että suunnitelmassa on virhe, ei voida enää tehdä näin, niin mennään takaisin, suunnitellaan korjaava toimenpide ja jatketaan koodaamista. Vastaavasti taas jos testausvaiheessa huomataan, että eihän tämä toimi näin ollenkaan, painikkeet on liian pieniä, niitä pitää olla vähemmän, niiden ei tarvitse välttämättä olla kaikissa sateenkaaren väreissä, ne hukkuu taustaan. Kukaan ei tajua, mitä tässä on tekeillä, niin voidaan mennä sitten koodausvaiheeseen tai jopa käydä suunnitteluvaiheessa, muuttaa muutama asia ja tulla ajan mittaan takaisin testaamaan. Ja tämä on enempi tai vähempi se ideaalinen malli. No, tämä on kehitetty jo vuonna 70. Todennäköisesti täällä yleisössä on sellaisia ihmisiä, joiden faija ei edes ollut elossa vielä vuonna 70. Eli käytännössä tämä on hyvin vanha idea. Toisaalta taas kun ohjelmistoja on tuotettu jostain 50-luvun puolivälistä alkaen, niin tämä on kuitenkin jotain, mikä on kehitetty siinä vaiheessa, kun ohjelmistoja oli jo 15 vuoden ajan tehty. Eli käytännössä ei tämä aivan tyhjästä ilmestynyt. Mutta siitä huolimatta tämä on edelleenkin ainoastaan idealistinen malli. Eli käytännössähän tämä ei toimi. Tuo on todella kaunis teoria, mutta niin kuin useimmat käytännön toimen teoriat, se ei vaan yksinkertaisesti toimi. Siinä on puutteita, sen lisäksi siinä on semmoinen ikävä puoli, että faktat sotkee realismia. Eli käytännössä se malli ei vaan yksinkertaisesti pysty kaikkia tosielämän ongelmia, puutteita, rajoitteita, muutoksia, muita huomioimaan. Jos me aloitetaan nyt siitä, että minkä takia se on nimenomaan idealistinen malli. Niin kuten jo aikaisemmin sanoin, se on tapa, miten kuvataan tekemistä. Lähtökohtaisestihan siinä on kaikki oikein. Meidän pitää ymmärtää, mitä me ollaan tekemässä ennen kuin me voidaan suunnitella jotain. Meidän pitää suunnitella jotain ennen kuin me voidaan toteuttaa tai koodata jotain. Meidän pitää rakentaa jotain ennen kuin me voidaan testata, että se toimii. Tai meidän pitää vähintäänkin suunnitella jotain, että me ennen kuin me voidaan ruveta testaamaan vaikka sitä, että minkälaista käyttöliittymää meidän käyttäjäryhmä voisi pystyä käyttämään. Jos me tehdään teidän ikäisille softaa,
niin tehän olette fiksua porukkaa. Teillä on niin, pääsääntöisesti niin, kykennette käyttämään tietokoneita, osaatte käyttää tablettia, osaatte vähän korjailla rikki olevia asioita, muuttaa asetuksia niin päin pois. Mutta heti jos ruvetaan miettimään yhtään laajempaa käyttäjäkuntaa, vaikkapa koko Lappeenrantaa, Suomea tai vaikka maapalloa asiakaskuntana, niin siellä rupeaa tulemaan näkörajoitteita, siellä rupeaa tulemaan kulttuurillisia rajoitteita, siellä rupeaa tulemaan erilaisia tapoja mieltää asioita. Esimerkiksi niinkin yksinkertainen asia kuin se, että Kiinassa OK-painike tai OK-väri on punainen ja peruuta tai hylkää väri on vihreä, koska kiinalaisessa kulttuurissa vihreä on pahoinvoinnin tai huonon onnen väri, niin se tarkoittaa sitä, että kun painan tätä painiketta, niin tapahtuu asioita, jotka ei ainakaan vie juttuja eteenpäin. No meillähän se on tietysti täysin päinvastoin, esimerkiksi liikennevaloista sen voi todeta, mutta tällaisia pieniä asioita, joita välttämättä teidän asiakas ei osaa kertoa. Ja jos te haastattelette pelkkää asiakasta, niin se saattaa myös välillä olla yhtä mieltä ja toista mieltä. No vesiputousmallissa asiakas aina tietää, mitä se tarvii täydellisesti, eikä muuta mieltänsä. No eihän asiat tällä tavalla toimi. Vastaavasti sitten taas vaatimukset saadaan kerättyä täydellisesti. Eli jos me haastatellaan ihmisiä, ruvetaan suunnittelemaan jotain tuotetta, peliä, verkkokauppaa, ihan mitä tahansa, niin me saadaan täydellinen tieto siitä, että mitä meidän pitää tehdä, että se tuote onnistuu ja toimii. Pelipuolella tämä on erityisen ikävä ongelma sen takia, koska me voidaan kerätä ehkä sen hetken vaatimukset, kerätä ideoita meidän halutulta kohdeyleisöltä, että okei, minkälaisesta pelistä ne voisi olla kiinnostunut, mitä ne haluaa tehdä, mikä voisi olla jännä lisää muutos. Okei, no jos mennään yhtään pidemmälle kuin siihen, että käyttäjät haluaa vähän kuin Clash of Clans, mutta merirosvoilla tai en minä tiedä, dinosauruksilla, mitä tahansa. Niin totta kai se saattaa kuulostaa hyvältä, no me tehdään peli, se floppaa aivan törkeästi. Miksi? Se oli liian samanlainen kuin Clash of Clans, jota pelaajat edelleen pelaa. Tai meillä on kilpailija, joka teki sen dinosauruskaupoin Clash of Clansin 2 viikkoa sitten ja me tiputtiin kärryiltä. Me lähdettiin siitä oletuksesta, että meidän vaatimukset tai kaikki nämä, mitkä vaikuttaa siihen, minkälainen tuote meidän pitää suunnitella, me saatiin ne kerättyä oikein. Vastaavasti myös, kun me kerättiin niitä, me saatiin kaikki menemään määrittelyssä ja suunnittelutyössä kerralla oikein. No eihän se niin toimi. Viime viikolla mä sanoin esimerkkinä tai puhuin eräästä pelistudiosta, jolla meni periaatteessa alfa-testausvaiheessa koko tuote uusiksi, koska he tekivät epähuomiossa bugin, joka oli paljon parempaa designia kuin se peli, mitä he olivat alun perin suunnitelleet. Vastaavasti taas, jos te olette koskaan nähnyt, minkälainen Helsingin kaupungin liikenteen tuon sähköisen lipun alkuperäisen käyttöliittymän piti olla, niin sehän oli aivan järkyttävä tekele. Käyttöliittymätutkijan tai käytettävyystutkijan näkökulmasta se oli niin kuin parhaimmillaankin aamujen pikkutunteina johonkin baarin niin kuin tuopialuseen piirretty suunnitelma, jonka ei olisi koskaan pitänyt nähdä päivänvaloa. Ei ainakaan järjestelmässä, joka oli tarkoitus ottaa miljoona kaupungin julkisessa liikenteessä käyttöön. No joka tapauksessa se ei mene aina oikein. Sitähän tuossa ei huomioida. Kun ruvetaan tekemään, niin kaikki on kunnossa. No, teknologia ei muutu projekti aikana tai koskaan sen jälkeen. No, jos meillä on tarpeeksi iso projekti, niin meillä on todennäköisesti mahdollisuus ajatella, että se teknologia, millä asioita on ratkaistu, ei mene pois muodista tai käytöstä, ainakaan sinä aikana, kun sitä meidän järjestelmää käytetään. Mutta nyt puhutaan parhaimmillaankin jostain teollisuuspuolen ohjelmistohankkeista. Jos meillä on monta miljardia maksava tai tuottava teollisuuden linjasto, tai niin kuin suunnilleen puolet Yhdysvaltain teollisuusautomaatiosta, mikä enempi tai vähempi nojaa tietokoneeseen, joka suunniteltiin 70-luvun loppupuolella,
niin kyllä sitä 70-luvulla suunniteltua automaatiojärjestelmien keskusyksikköä edelleen uutena valmistetaan. Siinä nyt ei tarvitse olla, sitä nyt ei varmastikaan tarvitse kenenkään miettiä. Jos hintalappu rupeaa olemaan 10 miljardeja, niin joku varmasti mielellään rakentaa sitä vanhaa laitetta. Mutta yhtään missään muussa hommassa, erityisesti vaikka kännykkä- tai tablettivehkeiden puolella, tämä teknologia muuttuu niin aggressiivista tahtia, että se on suorastaan välillä jopa koomista. Ei tarvitse muuta kuin katsoa vaikkapa jotain peliohjelmointi- ja pelisuunnittelukurssia, jota muuten myös pidän tässä yliopistossa. Yhdessä vaiheessa ongelmana oli se, että teknologia muuttui niin kiihtyvää tahtia, että joka vuosi kaikki tai suurin osa kalvoista piti suunnilleen tehdä uusiksi, koska fysiikkamallit paranee, koska asiat muuttuu. Kännyköissä on enempi laskentatehoa, muuta vastaavaa. Tai niin kuin no, tässä, mitä te olette varmastikin ollut todistamassa koko teidän peruskouluaikanne, on se, että nettiliittymien nopeus on kasvanut ja saatavuus on kasvanut siihen pisteeseen, että kaikilla on taskussa supernopea nettiliittymä, jolla te voitte katsoa jostain Netflixistä ennemmin videota, kuin vaikkapa kuunnella tätä luentoa. Tai jos olette kotona katsomassa, niin voitte pistää tämän pausille ja katsoa jotain mielekkäämpää. No joka tapauksessa, jos meillä on yli vuoden tai yli muutaman viikon mittainen hanke, niin teknologia todennäköisesti tulee muuttumaan. Jos ei siinä kehityksen aikana, kun tehdään ensimmäistä versiota, niin viimeistään silloin, kun me tehdään ylläpitovaiheessa jatkotoimenpiteitä. Aikaisemmin esimerkkinä käyttämäni Clash of Clans, vaikka suunniteltiin aikanaan iPhone 4-tasoisille puhelimille. No, ne on nykyään jo muinaismuistoja, tiiliskiviä, enempi tai vähempi paperin painoja, mutta siitä huolimatta se peli on edelleen olemassa. Ja siihen on tietysti tuotu lisää ominaisuuksia ja muuta. Vastaavasti taas jotkut pelit tai ohjelmat, jotka on aikanaan suunniteltu Windows Phone käyttöjärjestelmälle, niille tuli semmoinen pienoinen ongelma, että koko alusta lakkasi olemasta muutama vuosi sitten. Joten niiden piti yhtäkkiä keksiä jostakin rahaa, resursseja tai vaan muutoksia siihen heidän projektiinsa tai tuotteeseensa, että se yhtäkkiä siirrettiinkin viimeistään siinä vaiheessa Androidille, jos sitä ei siihen mennessä oltu vielä saatu siirrettyä sinne. No tietysti resurssit, aikataulu, raha, henkilöstö, ne muuttuu, yritykset menee konkurssiin, ihmiset kävelee bussin eteen, ajaa autolla metsään, vaihtaa työpaikkaa, muuta vastaavaa, perustaa perheen, ihan mitä tahansa, voittaa lotossa, joten kaikki se vaikuttaa siihen, mitä pystytään realistisesti toteuttamaan. Ja ylipäänsä se, että vaikka meillä ei mikään näistä muuttuskaan, niin saadaanko me toteutettua lähes virheetön ja ongelmaton kokonaisuus. Jos meillä on huippuammattilaisia, niin me voidaan olla melko varmoja siitä, että me saadaan sellainen tuotos aikaiseksi, joka suurimmassa osassa tapauksista ei aiheuta merkittäviä ongelmia käyttöönotossa tai siinä vaiheessa, kun me ruvetaan ensimmäistä testiversiota tarjoamaan asiakkaalle. Mutta jos meillä on yksikin uusi työntekijä tai yhtään enempi ihmisiä, jotka ei koko ajan ole tietoisia siitä, mitä kukakin tekee, niin se voisi testaus ja tarkastus, jopa koodaamisvaihekin olla yllättävän pitkä ja monimutkainen, ei jättää sellaisia reikiä siihen softaa, että siitä ei meinaa tulla yhtään mitään siitä sen käyttämisestä. Palatakseni takaisin julkiseen liikenteeseen, esimerkiksi vaikka VR-lippusovellus 10 vuotta sitten oli esimerkki tästä. Vastaavasti taas, no suurin osa teistä on liian nuoria muistaakseen tämän esimerkin, mutta kun Danske Bank otti käyttöönsä 2000-luvun alkupuolella ensimmäisen varsinaisen nettipankkisovelluksensa, niin se tehtiin rahalla ja vaivalla ja siinä oli monen maan huippukoodarit, osaajat työssä mukana. Mitä me saatiin? Työväline, joka ei toimi kuin tietyissä selaimissa, tietyissä kuuvaiheessa, ja siitä huolimatta se saattaa näyttää sulle sun naapurin asuntolainoja sen takia, koska se on hakenut väärät tiedot tietokannasta. Eli lopputulos ei välttämättä ole aina
täysin varma, vaikka sulla olisi rahaa, resursseja ja henkilöitä, koska voitte olla varmoja siitä, että se sen enempää kuin se VR-lippupalvelu kuin Danske Bankin e-pankkisovelluskaan ei ollut mikään vaihtorahoilla amatöörityönä koodattu tekele. No anyway, sitten muita ongelmia. No, testauksessa ei tarvitse kuin todeta, että tuote tehtiin kuten suunniteltiin, mikä tietysti pitäisi paikkansa, jos tuote voitaisiin sanoa, että se on suunniteltu kerralla oikein. Tai että siihen ei koskaan tarvitse tehdä mitään muutoksia. Ja että ylläpito on pikkuvikojen viilailua, uusille asiakkaille tehtyjä parannuksia. No eihän sekään pidä paikkaansa. Ylläpito on kallista, se kun sulta lähtee alusta alta, olisi sitten kännykkä, joka päivittyy uudempia tehokkaampia vehkeitä, tai niin kuin Android päätti tässä vastikään, että Bluetooth-ajureitten noita validointiallekirjoituksien tapaa tai käsittelytapaa muutetaan, mikä periaatteessa prikkas, eli teki käyttökelvottomaksi ison kasan vanhoista Bluetoothin ylitoimivista laitteista sen takia, koska niitä ei enää ollut varaa ylläpitää tai se oli liian kallista. Tai vaihtoehtoisesti toinen ongelma voi olla se, että aika on vaan niin kallista. Sä julkaiset tuotteen kerran, jos sillä on vielä 10 vuoden päästä käyttäjiä, niin sä joudut sen koko 10 vuotta maksamaan jollekin devaajatiimille siitä, että ne ylläpitää sitä tuotetta, että se kestää kasassa. Tietysti toivottavaa olisi, että sä samalla teet rahaa sillä tuotteella, koska sehän nyt on vähän tyhmää hyvän tekeväisyyden omaisesti tarjota jotain palvelua. No tietysti, eihän se siihen lopu. Eli tuossa nyt oli tärkeimmät ongelmat vesiputousmallin ja reaalimaailman välillä, mutta ei keskitytä nyt liikaa siihen. Eli käytännössä normaalisti ohjelmia tehdään osa kerrallaan, se auttaa jo paljon. Ei lähdetä tekemään koko tuotetta yhdellä kertaa. On olemassa sellainen sanontakin, että norsu syödään pala kerrallaan. No, softa koodataan komponentti kerrallaan. Tehdään ensin jotain, mikä toimii kunnolla, mikä on tarkastettu ja testattu, ja sitten lisätään siihen uusia asioita. Vähän niin kuin kasattaisiin jotain Lego-kokonaisuutta. Tehdään minimum viable product, joka sisältää sen ydintoiminnon, jolla me saadaan homma lentoon. Ja sen jälkeen ruvetaan laajentamaan ja lisäämään siihen juttuja. Joko siten, että asiakas maksaa lisäkehityksestä, tai siten, että meillä on sisäinen minimum viable product, MVP, ja ruvetaan sen päälle tekemään asioita. Se mahdollistaa myös sen, että me voidaan muuttaa suunnitelmia jossain vaiheessa, kun me tehdään näitä uusia palikoita, koska suunnittelu, kehitys ja testaustyö on joka tapauksessa juttuja, mitä tehdään koko ajan. Asiat muuttuu, yhtä osaa testataan, yhtä osaa rakennetaan, yhtä osaa suunnitellaan, yhtä osaa korjataan, yhtä osaa muutetaan, yhtä osaa kehitetään. Tai jos ei mitään muuta, niin revisioidaan ja muutetaan yksi. Uudelleen kirjoitetaan sen takia, koska se vanha sillisalaatti on mennyt jo niin monimutkaiseksi, että sitä koodipohjaa pitää yksinkertaisesti huoltaa ja yksinkertaistaa. No, tietysti toinen, mikä on elämän fakta, on se, että asiakas aina muuttaa mieltänsä tai ei vastaa lopulta toiveita. Eli siihen pitää varautua, että te ette tule olemaan asiakkaan kanssa samaa mieltä siitä, mikä oli oikea lopputulos. Ja tietysti muut asiat, jotka tämmöisen tuotekehitysprosessin ulkopuolella tapahtuu. Koulutus, materiaalituotanto, tukitoiminnot, projektiohjaus, resurssihankinta, työkalut, henkilöstöhankinta, palkanmaksamiset, muut. Ne vaan tulee jostain taivaan lahjana tämmöiselle vesiputousmallille. Eli käytännössä sekin pitää huomioida, että jostain nekin asiat on saatava. No, ylläpito on tietysti myös pidempikestoinen ja tavallisesti kalliimpi kuin tämä ensimmäisen julkaisun kehittäminen, mutta se ei ole varsinaisesti vielä tämän kurssin asiaa. Tiedätte sen, että ylläpito on merkittävästi isompi juttu kuin se viimeinen laatikko siinä vesiputousmallissa, mutta tällä kurssilla teille riittää se, kun te pystytte kutakuinkin luontevasti selittämään minulle sen, että kun joku saa idean, niin miten siitä tehdään tuote, joka saadaan laitettua kauppaan tai
App Storeen tai nettilinjoille sillensä, että asiakas löytää sen ja rupeaa sitä käyttämään. No, myöskään kaikkea ei voida testata, kaikkea ei ole varaa testata, teknologia elää, palvelut, alustat tulee, menee. Ja ylipäänsä kilpailijat ja markkinat vaikuttaa siihen, millä aikataululla ja resursseilla te ohjelmia kehitätte. Ja millä aikataululla te suunnittelette ja millä aikataululla te viimeistelette ja millä aikataululla te markkinoitte sitä tuotettanne. Aina pitää olla ennen kilpailijaa markkinoilla ja aina löytyy kilpailija, joka on markkinoille menossa ennen teitä. Se on vaan yksi asia, mihin aika jossain vaiheessa tottuu ja turtuu. Ja viimeinen asia, mikä itse asiassa on tuossa keskemmällä kalvossa, joka on nimenomaan tämän luennon yksi pääteemoja, on se, että projekteilla on erilaisia kokoluokkia. Eihän me nyt herra Jumala, umpi hulluhan minä olisi, jos mä teille väittäisin täällä selvinpäin vakavalla naamalla, että jotain lentokoneen ohjaamasoftaa ja pelejä tehdään samalla tarkkuudella, samoilla työvaiheilla, samanlaisilla resursseilla tai samanlaisia toimintatapoja, prosessimalleja käyttää. Aloitetaan nyt ensinnäkin ihan siitä, että mikä on ohjelmistotuotanto. No, ohjelmistotuotanto on siis prosessien hallintaa, hankkeiden hallintaa, laadunhallintaa. Eli käytännössä jos me mietitään, että tuossa sisimmässä laatikossa nyt on erilaisia projekteja. Siellä on määrittely, suunnittelu, ohjelmointi, testaus ja käyttöönotto, jotka on siis tämän vesiputousmallin ne työvaiheet. Sen lisäksi siinä on laadunvarmistusta, dokumentointia ja vaatimusten hallintaa. Eli käytännössä jostain hankitaan laitteita, resursseja, tehdään niitä materiaaleja ja muita. Ne on tietysti asioita, jotka kanssa pitää huomioida. Sen lisäksi tietysti eihän projektit ole yksittäisiä asioita. Jos me mietitään sitä isomman organisaation näkökulmasta, niin varmaan meillä on tuoteperheitä tai hankkeita tai jotain muuta vastaavaa. Jos me rakennetaan rakennus, niin eihän me tilata pelkästään viemäröintiä. Joku rakentaa semmoisen joulukuusen muotoisen viemäriverkon sinne tontille ennen kuin kukaan muu tulee valaamaan seiniä siihen ympärille. Eihän siinä ole mitään järkeä. Vastaavasti taas meillä on varmasti hankkeita, joihin liittyy projekteja ja ne voi olla sitten on ne yksittäisiä tuotteita, kuten vaikka joku Microsoftin Office-perhe tai Oraclen verkkojärjestelmät tai jotkut kytkinperheet, muut vastaavat. Niissä tehdään projekteja, joissa kehitetään uusia versioita siitä tuotteesta. Ja sitten tietysti koko lystinhän maksaa joku taho, jos se on open source-säätiö, niin se säätiö maksaa kompensaatiota niille, joiden kanssa asiasta on sovittu. Jos se on yritys, se varmaan maksaa palkkaa työntekijöille. Se varmasti tarvii myös rahaa jostain. Eli jos me laitetaan tuo meidän vesiputousmalli tai ylipäänsä mikä tahansa muu tällä luennolla käsiteltävä ohjelmistoprosessin malli tuohon sisimmäiseen laatikkoon, eli projektiksi, niin me joka tapauksessa tarvitaan siihen ympärille sitten vielä jotain isompiakin asioita. Mutta ei siinä. Katsotaan tällä luennolla nyt enempi sitä, että mitä nämä nimenomaiset projektit voisi olla tai miten niitä nyt ohjelmistotekniikan näkökulmasta käsitellään. Näille muille asioille tulee myös myöhemmillä luennoilla juttua. Ja itse asiassa jokainen noista ei vesiputouslaatikoista taidetaan käsitellä erikseen myöhemmässä vaiheessa. Eli mitä niihin liittyy ja miten tällaisiin asioihin pitäisi reagoida. No, tuossa vielä listattuna jotain. Eli minkälaisia asioita otetaan huomioon jossain vaikka yritysarkkitehtuurissa, eli mitä laitteita meillä on, mitä resursseja meillä on, mitä tekniikkaa meillä on, mitä liiketoimintatapoja meillä on. Tämä nyt suoranaisesti ei erityisesti liity tämän kurssin asiaan, mutta saattepa ainakin mielikuvan siitä, että miksi ohjelmistotekniikkaa sanotaan jollain kursseilla vakavamielisen tai joissain paikoissa vakavamielisen tietojen käsittelytieteen ja tuotantotalouden ja mahdollisesti myös kauppatieteiden tämmöiseksi omituiseksi epärälapseksi. Koska meidän asiat liittyy myös heidän asioihin.
Ja tässä vielä sama toisena kuvana. Eli se UML-kaavioiden ja UML-suunnittelu ja ohjelmistoarkkitehtuurin mallintaminen, suunnittelu tai kuvantaminen UML:llä on se, mitä tällä kurssilla opetellaan tekemään. Ja se periaatteessa on erittäin hyvä työkalu, koska sillä pystytään mallintamaan tai suunnittelemaan tai esittelemään ideoita niin käsitteiden tasolla, loogisella tasolla kuin fyysiselläkin tasolla aivan kaikilla erilaisilla työmenetelmillä tai erilaisissa ympäristöissä tai konteksteissa. On se sitten teknologia-arkkitehtuuri, eli miten ne palikat jaetaan eri fyysisten laitteiden välillä, mitä on tietokannassa, mitä on pilvessä, mikä on kontissa, kontainerissa, mikä on datakeskuksessa, niin päin pois, mikä on toimintalogiikka koko firman tasolla, miten laskutus pelaa, miten eri komponentit tai järjestelmät kommunikoivat keskenään, mikä on sen varsinaisen tiedon tai käsiteltävän datan säilytysmuoto, missä se on, miten sitä voidaan hyödyntää ja niin päin pois. Eli periaatteessa UML-suunnittelu, jota tällä kurssilla käytetään tai josta te saatte ensi kokemuksen, on kutakuinkin sellainen asia, mitä te voitte käyttää myös kauppatieteiden ja tuotantotalouden juttujen puolella, vaikka te ette tämän kurssin jälkeen enää koskaan varsinaisesti lukisi ohjelmistotuotantoa tai tietotekniikkaa yhtään enempää, koska samoilla UML-työkaluilla, millä mallinnetaan ohjelmistoprosesseja tai järjestelmäprosesseja, voidaan mallintaa myös liiketoimintaprosesseja tai ylipäätään käsiteltävän datan kulkua eri työvaiheissa tai eri osaorganisaatioista toiseen. No, ensinnäkin, jos meillä on tosiaan mikä tahansa hankeohjelma tai yritys, niin se aina näyttää enempi tai vähempi tältä. Meillä on pysyvä organisaatio, jolla on tuotteita, ohjelmia tai jotain muuta, kehityshankkeita. Näiden sisällä on projekteja, joissa tehdään kehitysoperaatioita tai mitä nyt ikinä tehdäänkään. Käytännössä nämä projektit tällä kurssilla on ohjelmistohankkeita, joissa toteutetaan joku tuote, palvelu tai muu vastaava asia. Eli käytännössä aloitetaan sillä, että meillä tulee jostain ylempää päätös, että tämmöinen me tarvittaisiin. Meillä on projektipäällikkö, joka suunnittelee, tällainen me voitaisiin tehdä. Ja itse asiassa usein moni ohjelmistohanke kuolee tuohon kohtaan. Eli eihän kaikkia hankkeita viedä loppuun asti. Se, että me saadaan semmoinen taivaallinen idea, jota lähdetään toteuttamaan, ei todellakaan pidä paikkaansa. Jos joku putiikki suunnittelee uutta tuotetta, se miettii, mitä niillä on jo valmiiksi, mitä ne osaisi tehdä, kuka olisi tarpeeksi tyhmä, rohkea, hullu tai halukas maksamaan heille rahaa siitä, että he toteuttaa heille jotain uutta. Jos he ei löydä sitä asiakasta tai he toteaa, että siitä ei tule mitään tai he huomaa, että tämä idea oli hyvä, mutta siitä ei tullut yhtään mitään, niin se tosiaan se projekti kuolee tuohon. Eli toteutuspäätöksen kohdalla sanotaan, että ei tätä nyt ruveta tekemään. Tässä välissä, eli G2 ja 3 välissä, tämä on siis otettu toisen kurssin kalvoista, sen takia tässä on myös vähän muita noita termejä. Se varsinainen projekti tehdään tai toteutetaan ja sitten tulosten hyväksyminen, käyttöönotto ja lopputuloksen tallentaminen ja ylläpitoa varten on sitten ne viimeiset vaiheet. Eli vaikka meillä nyt joku tuote valmistuu ja luovutetaan asiakkaalle tai annetaan käyttöön, niin eihän sitä materiaalia mihinkään silppuriin heitetä tai sytytetä palaamaan. Se laitetaan talteen, koska sitä voidaan hyödyntää uudemmin jossain toisessa hankkeessa. Mutta nämä on sitten ohjelmistotuotantolinjojen ja vastaavien kurssien juttua, mikä nyt ei myöskään liity tähän, mutta kun sitten joskus muutaman vuoden päästä katselette toiveuusintana näitä luentoja, niin tiedätte, että tähän kohtaan se sitten liittyy. Eli käytännössä tällä luennolla vesiputousmalli ja myös jotkut Scrum-mallit tai XP-mallit, jatkuvan integroinnin mallit, muut, vastaa tähän ongelmaan.
miten me saadaan tuolta käyttäjän korvien välistä imettyä vaatimukset, päätettyä millä teknologialla me asioita tehdään, miten me suunnitellaan sen ympärille joku kokonaisuus, joka voisi ehkä toimia. Tehdään se varsinainen arkkitehtuurityö, suunnittelu, koodataan lähdekoodi ja tehdään käyttöönotettava ohjelma. Tässä kohtaa tietysti kannattaa huomata se, että ei ainahan näitä vaiheita ei tehdä näin niin kuin näkyvästi. Jos me puhutaan jostain pienemmän kriittisyystason hankkeesta, eli ohjelmasta, jonka käyttäminen ei varsinaisesti ole elämän ja kuoleman kysymys. Joku lippuautomaatti, jos se nyt jättää jotain tulostamatta, sä et saa lippua, rahat saatto mennä, ei haittaa. Tai vaihtoehtoisesti, jos sä pelaat jotain peliä tai selailet jotain sosiaalisen median kanavaa ja se päätöohjelma kaatuu, sun pitää uudelleen käynnistää, se sun törkeä hyvä megapostaus jäi tekemättä tai sulta se menetit jotain timantteja tai pisteitä tai mitä nyt ikinä menetitkään, tai joku hyökkäys jäi tekemättä, niin se on lähinnä vaan ärsyttää sinua. Tällaisissa hankkeissahan ei tietenkään mitään analyyttista arkkitehtuuria tai UML-kaavioita tai vastaavia suunnitelmia välttämättä edes tehdä. Ruvetaan koodaamaan, katsotaan mikä toimii, katsotaan mikä lentää, katsotaan mikä on kivaa ja lopulta jossain vaiheessa päätetään, että ohjelmisto on valmis. Eli ei niin kuin vesiputousmallissa, missä hierarkisesti edetään vaiheesta toiseen, paitsi silloin, jos tulee joku ongelma vastaan ja peruutetaan taaksepäin. Eli tässä on se vesiputousmalli, mistä luennon alussa puhuttiin. Hyvin selkeä, simppeli ja yksinkertainen malli, joka kuitenkin on siitä ikävä, että se ei suoranaisesti vastaa todellisuutta. Se on ainoastaan hyvin kaukainen approksimaatio siitä, miten ohjelmistotuotteita kehitetään. Välittömästi parempi tapa tehdä ohjelmistoja on esimerkiksi lähteä lähestymään asioita prototyyppien kautta. Siinä mielessä maailma on edennyt pitkälle, että me voidaan melko nopeasti heittää semmoinen yleisen tason prototyyppi kasaan jollain perusohjelmointityökaluilla. Tehdään pari yksinkertaista ikkunaa, tehdään joku, mikä lähtee käyntiin, mikä antaa vähän semmoista tuntumaa siihen, mitä tällä työvälineellä voisi tehdä. Voidaan tehdä muutama feikki, käyttöliittymä, ikkuna, muuta vastaavaa. Ja vaihtoehtoisesti vaikka tehdään joku yksinkertainen prototyyppi, joka ei vielä ole kovin tehokas tai tarkka tai muuta. Mutta sillä voidaan miettiä sitä, että onko tässä mitään järkeä. Jos on, sitä prototyyppiä voidaan pikkuhiljaa lähteä kehittämään tai viemään eteenpäin. Tai se voidaan säästää pelkkänä proof of concept prototyyppinä, jonka pohjalta se varsinainen suunnittelutyö tehdään. Tässä protoilussa ja on erityisesti se hyvä puoli, että sitä voi näyttää asiakkaalle. Sitä voi näyttää testikäyttäjälle. Sitä voi esitellä jollekin taholle, joka on valmis maksamaan sen oikeasti toteuttamisesta. Onko tämä jotain sellaista, mitä kannattaa tehdä? Ja protoilu ei siis, se prototyypin rakentaminen ei varsinaisesti ole mitään muuta kuin, että nopeasti rakennetaan jotain, mikä lähtee käyntiin. Pari koodaria, joku suunnittelija rakentaa sellaisen yksinkertaisen käyttöliittymän tai placeholder-ohjelman, jolla voidaan esitellä muille sitä ideaa, mikä meillä on. Jos idea on sellainen, että muut pitää siitä tai se menee kaupaksi, sitten tehdään se varsinainen määrittely, suunnittelu, arkkitehtuuri, kehitys, tarkastus ja käyttöönottotyö. Protoilulla eteneminen on hyvä siinä mielessä, että meillä on koko ajan jotain, mikä lähtee käyntiin. Ja meillä on koko ajan jotain, mitä esitellä muille, koska ohjelmistotekniikan yksi iso ongelmahan on nimenomaan siinä, että kun luokkakaaviot tai jotkut rajapinnat tai muut ei ole konkreettisia asioita, vaan ne pitää itse määritellä, niin se on hirvittävän hankala riuhtaista ohjelmoijan tai kehittäjän pään sisältä
sitä abstraktia ajatusta pöydälle ja sanoa, että tällainen me halutaan tehdä. Arkkitehdeillä elämä on helppoa sen takia, koska ne elää kolmiulotteisessa maailmassa, missä asiat, jotka on huonosti tuettu ja kaatuu. Ohjelmistoarkkitehdeillä ongelma on siinä, että vaikka sä tekisit minkälaisen sätöksen, niin se saattaa jopa lähteä käyntiin. Se on näissä protoiluissa, suunnittelutöissä ja muissa keskeinen ero tähän niin kuin muihin toimintamalleihin. Jos me esimerkiksi katsotaan ihan käytännön tasolla tätä. Tämä on siis esimerkki prototyypeillä ohjelmistojen kehittämisestä. Ja se mikä tässä on tärkeää huomata on se, että tämä on siis ihan oikeita tapoja tehdä softaa. Nämä on suomalaisia pelifirmoja, joita on haastateltu siitä, miten he päättävät sen, että mitä tehdään ja mitä tapetaan. Käytännössä heillä on kaksi toimintapaa. Putki, joka on huolestuttavan paljon vesiputouksen näköinen, mutta ei todellisuudessa ole sitä. Eli kaikki alkaa ideasta. Tehdään pieni prototyyppi. Ja sen jälkeen, kun se prototyyppi on olemassa, sillä voidaan demota vaikka sitä, että miten se joku pikkuukko hyppii siellä kentällä tai ampuu muita tyyppejä tai miten jotain palikoita siirrellään paikasta toiseen, kilpaa keskenään toisen pelaajan kanssa. Jos se on sellainen, mikä menee kaupaksi, eli johto tai rahoittaja tai muut tiimit jäsenet sanoo, että tämä on siisti, tehdään tämä tuotteeksi. Siihen ruvetaan tekemään kehitystyötä, eli ohjelmointityötä, eli ruvetaan rakentamaan kenttiä, hahmoja, assetteja, koodaamaan, niin päin pois. Ja sitä mukaan, kun jotain valmistuu, sitä testataan, ja testauksesta tulee palautetta kehitystyölle. Tämä ei toimi, tämä on rikki, tämä on liian vaikea, tämä on huono, tämä animaatio ei synkkaa, nettikoodi on ihan perseestä, niin päin pois, niin päin pois. Kunnes jossain vaiheessa tulee hyväksyntä, että okei, tämä on nyt riittävän hyvä, tämä versio otetaan myyntiin, tähän ruvetaan keräämään käyttäjiä, tästä versiosta ruvetaan keräämään käyttäjädataa. Ja sen jälkeen ylläpidossa sillä käyttäjädatalla tehdään parannuksia, muutoksia, lisäyksiä. Suunnitellaan uusia miniprojekteja, joissa kokeillaan tehdä lisäyksiä tähän tuotteeseen. Ja edelleen, jos tuote tuossa kohtaa ei mene kaupaksi, todetaan, että se on huono idea, niin se lentää roskikseen, eikä näe koskaan päivänvaloa. Se on hylätty idea. Tämä vaihe kestää ehkä viikon. Tämä vaihe voi kestää useamman kuukauden. Pahimmassakin tapauksessa, jos sä oot pitchannut huonoa ideaa, sä oot ainoastaan tuhlannut muiden ihmisten aikaa ja rahaa viikon verran sen sijaan, että sä oot puoli vuotta koodauttanut jotain peliä, mikä ei mennyt kaupaksi. No toinen tapa on tehdä tämmöistä jatkuvaa iteraatiota. Eli kehitetään sitä yhtä prototyyppiä koko ajan eteenpäin. Meillä kutakuinkin sykli on sellainen, että meillä on se alkuperäinen idea, josta tehdään ensimmäinen luonnos tai suunnitelma. Se on hyvin karkean tason suunnitelma, mitä siinä lopullisessa tuotteessa voisi olla. Mutta siitä sen suunnitelman pohjalta lähdetään tekemään kehitystyötä. Ja kehitystyö tarkoittaa sitä, että koodataan, rakennetaan ne ensimmäiset osat. Rakennetaan osia, palikoita, joita liitetään siihen lopulliseen tuotteeseen. No, siitä saadaan parempaa designia, eli nähdään, miten ne palikat oikeasti toimii siinä jutussa, mitä me ollaan rakentamassa. Ja sen jälkeen testataan, että se toimii, tai siis, että nämä lisätyt palikat toimii, ja päätetään, mitä tehdään seuraavaksi. Normaalisti se tarkoittaa sitä, että kerätään palautetta, testataan sitä tuotetta asiakkaalla, käyttäjällä, sellaisella taholla, joka todennäköisimmin käyttäisi sitä tuotetta. Jos kyseessä ei olisi pelistudio, niin se voisi myös tarkoittaa sitä, että me laitettaisiin sen asiakasryhmän käytettäväksi. No sieltä tulee palautetta, jonka pohjalta tehdään karkean tason laskelmat siitä, mitä meidän pitää muuttaa tai mitä meidän pitää lisätä. Ja sykli lähtee uudestaan pyörimään. Eli karkean tason arviot muutoksista, tehdään kehitystyötä. Jos sen yhteydessä huomataan jotain, että mitä pitää muuttaa myöhemmin tai mitä pitäisi kehittää eteenpäin, siitä tehdään huomiota, tehdään testausta, kerätään palautetta, tehdään kehitystyötä
tehdään testausta, kerätään palautetta ja niin päin pois. Ja sykli pyörii kutakuinkin noin muutamasta viikosta kuukauteen aina per kierros. No jossain vaiheessa tullaan kuitenkin siihen tilanteeseen, että tässä kohtaa on rahat, kärsivällisyys tai joku muu loppu. Ja ehdottomasti on niin kuin tarve saada jotain julkaistua. Koska jos te olette pelistudio, joka ei ole koskaan julkaissut mitään, te olette vain nippu ihmisiä, joilla on aivan uskomattoman kallis harrastus. Se tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa, kun ei ole merkittäviä muutostarpeita, tyrkätään tuote markkinoille ja ruvetaan keräämään rahaa. Tai laitetaan studion nurin ja lähdetään etsimään oikeaa työpaikkaa. Mutta normaalisti tavoitteena on ryhtyä tekemään rahaa. Ja sitten seuraava tuote, idea ilmestyy ja sitä kehitetään iteraatiolta tällä syklillä, kunnes se on valmis. Tai tehdään nopeita prototyyppejä, joista sitten päätetään, että meneekö se roskiin vai ei. No, tietysti jos me ajatellaan yleisellä abstraktimmalla tasolla asiaa, niin luonnollisesti tämmöiset protoilla kehittäminenhän tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että meillä on yksi mammuttimainen vesiputous, joka me lasketaan läpi kerran, niin todennäköisesti se todellisuus on sitä, että meillä on peräkkäisiä vesiputouksia. Eli ensimmäinen versio, mikä sisältää perusasiat, valmistuu nopeasti. No sitten saadaan lisää palautetta, asiakasinformaatiota, tehdään seuraava versio. Siinä on vähän lisää ominaisuuksia. Sitten tehdään kolmas versio, no siinä on vähän lisää ominaisuuksia, niin päin pois. Eli käytännössä pieniä projekteja peräjälkeen sen sijaan, että tehtäisiin ainoastaan yksi megalomaaninen projekti, joka ei valmistu koskaan. Tai laitetaan keskeneräisenä saataville sen takia, koska rahat loppu. No, näissä on tietysti jotain eroja siihen isoon vesiputoukseen verrattuna. Tietysti tämä paremmin vastaa riskeihin, mitkä liittyy siihen kehitykseen. Kun meillä on jo vähän väliä jotain, mikä me voidaan laittaa saataville olemassa, eli aina kun tämä yksi vaihe päättyy, meillä on aina versio, joka me voidaan tyrkätä uudelle asiakkaalle. Siitä voidaan oppia, että mitä me tehtiin pieleen, mitä jatkossa ei tehdä. Me nähdään vähän, että mitkä riskit realisoituu ja mitkä ei. Onko meillä kilpailijoita, onko joku toiminto liian monimutkainen, muuta vastaavaa. Versio kolmosta, kun aloitetaan kehittämään, niin meillä on ykkösestä ja kakkosesta asiakaspalaute. Me tiedetään, mitä meidän käyttäjät tarvii. Me saatetaan jopa tietää, minkälaisia käyttäjiä meillä on. Joten me voidaan kehittää sitä tuotetta heille. Tai vaihtoehtoisesti lisätä ominaisuuksia, joilla me koitetaan saada muita käyttäjäryhmiä kiinni. Iso osa mun esimerkkeistä näyttää nyt tänään menevän pelimaailman suuntaan, mutta yksi kaikista tärkeimpiä innovaatioita, mitkä teki mobiilipeleistä ison jutun aikanaan, oli se, että ruotsalainen King-peliyhtiö keksi sen, että kotona lapsia hoitavat vanhemmat on aivan törkeä iso asiakasryhmä, jolla on paljon rahaa, koska ne on tympäätyneitä, kun ne vahtii sitä kakkakonetta siellä kämpällä. Niillä ei ole mahdollisuutta ruveta pelaamaan mitään 3 tunnin multiplayer-juttuja. Niillä ei ole mahdollisuutta vetää VR-laseja päähänsä ja unohtaa, että niillä on se vauva siinä vahdittavana. Niiden pitää ensimmäisestä parkasusta lähteä katsomaan, että mikä nyt on pielessä. Tai vaihtoehtoisesti, jos on vähän vanhempia lapsia ja ei kuulu mitään, niin silloin todennäköisesti pitää viimeistään lähteä katsomaan, että mitä se tekee niin keskittyneesti, kun ei kuulu mitään ääntä. Anyway, tekivät pelejä, jotka oli suunnattu keskikestoltaan, käyttökokemukseltaan just sille tietylle käyttäjäryhmälle. Ja ne käytännössä sillä innovaatiolla, asiakkailta kerätyllä palautteella ja sen tuotteen optimoimisella sille asiakasryhmälle tekivät niin paljon rahaa, että ne olisi yhtä hyvin voineet pyytää oman rahapainokoneen Ruotsin rahalaitokselta. Siis se tako miljoonia, satoja miljoonia se putiikki. No joka tapauksessa peräkkäiset vesiputoukset on siis tietenkin paljon parempi tapa tehdä asioita. Toisaalta, jos sun homma on menossa ihan vihkoon,
niin sä saatat myös tehdä sellaista itsepetosta siinä, että sä luulet olevas menossa oikeaan suuntaan, vaikka sä vaan vahvistat sitä omaa mielikuvaasi. Että tämä tuote ei ole oikein tehty tai korjaat jotain virheellistä määrittelyä tai ongelmaa. Siinä kirjaston työväline tapauksessa tämä voisi myös tarkoittaa sitä, että versiolla 1 voi katsoa tietokoneelta, onko kirja saatavilla jostain. Versiolla 2 voi katsoa jo vaikkapa läppärillä tai netin, jotenkin yksinkertaisemmin netistä, ja saada tekstiviestillä tiedon siitä. 3:lla voi jo katsoa kännykästä, saada jopa hälytyksen silloin, kun se kirja on saatavilla. Mikä ei edelleenkään tarkoittaa sitä, että tämä tuote on edelleenkin pielessä, koska tarkoituksena oli saada työväline, jolla sä saat sen kirjan käyttöön. Riippumatta siitä, oli se kirjastossa saatavilla tai ei. Ja varsinkin, jos se on e-bookina, niin välittömästi. No, sen lisäksi, jos puhutaan monimutkaisemmasta tai enempi valvontaa ja seurantaa sisältävistä ohjelmistotuotannon menetelmistä, niin esimerkiksi IBM:llä on tämmöinen Rational Unified Process-malli, mikä käytännössä jakaa tämän tuotekehityksen siten, että meillä on ensin iteraatioita, joissa tehdään aloitus- tai alustustoimenpiteitä. Sen jälkeen meillä on iteraatioita, joissa tehdään suunnittelutoimenpiteitä, iteraatioita, joissa tehdään kehittämis- ja rakennustoimenpiteitä ja iteraatioita, joissa tehdään varsinaisia käyttöönottotoimenpiteitä. Eli käytännössä nyt meillä on 4 päävaihetta: aloitus, tarkennus, rakennus ja käyttöönotto. Ja nämä ylhäällä olevat nuolet kuvaa sitä, että tehdään peräkkäisiä vesiputoustyylisiä syklejä, mutta siten, että ensimmäisillä sykleillä määritellään tuotteen ominaisuudet, alustavat mallit, arkkitehtuurit, tehdään se prototyyppi ja muuta. Sitten seuraavassa vaiheessa tehdään varsinainen suunnittelu, tehdään varsinainen mallinnustyö. Ja 3. vaiheessa, konstruktiovaiheessa, tehdään ohjelmistokehitys, saadaan beta-versio kasattua, jotta voidaan viimeisessä vaiheessa käyttöönotossa ruveta sitä tuotetta jakelemaan asiakkaille ja tiedetään, että se on suunnilleen valmis. No, tässä ajatuksena on se, että mennään koko ajan kohti valmiimpaa tuotetta sillä ajatuksella, että ei koiteta kerralla ratkaista koko ongelmaa, vaan otetaan hyvin pieniä ja niin kuin havaittavissa tai lyhyellä aikavälillä hahmotettavissa olevia askeleita näiden iteraatioiden kanssa. No, tietysti mallissahan itsessään ei sinällään ole mitään vikaa. Jos me tehdään jotain satelliittia tai lääketieteen laitetta tai aseteollisuuden juttua tai muuta vastaavaa, missä on tiukat sertifiointi- ja käyttöönottoproseduurit, niin tämä todennäköisesti on enempi tai vähempi se, mitä me joudutaan käyttämään. Koska tästä jää paperijälki, tästä jää suunnittelujälki, tässä on tehty sellainen valmistelutyö, että me kutakuinkin tiedetään koko ajan, että se meidän työväline on menossa oikeaan suuntaan. Jos me halutaan joku meidän laite pultata kiinni ydinvoimalaan, niin todennäköisesti meidän jo tuolla aloitus- ja arkkitehtuurin suunnitteluvaiheessa pitää ruveta ottamaan selvää siitä, että jos tämä tuote valmistuu, niin saako sitä koskaan ylipäänsä kytkeä mihinkään kiinni. No, tämä käytännössä vastaa sellaisen teollisuuden tarpeisiin, mutta tämä on edelleenkin niin kuin naurettavan monimutkainen ollakseen käytännön ohjelmistotuotannon malli. Tästä on nimittäin kirjoitettu 1000 sivuja tekstiä ja lyhin ja yksinkertaisin versio taitaa olla noin 300-sivuinen opas, jossa määritellään 57 uniikkia erilaisen ohjelmistotuottajan roolia ja vastuuta. No, maailmassa on pieniä ohjelmistohankkeita, joissa on vähempi kuin 57 työntekijää, ja sellaisia hankkeita, joissa ei tarvitse leikkiä, että kaikki 57 eri roolia on täytetty tai määritelty. Mutta valvotulle teollisuuden alalle tämä on erittäin hyvä lähestymistapa. Sen lisäksi tässä on mielenkiintoisena sivuhuomiona se, että kun näitä eri iteraatioita ja sisäisiä deadlineja tai niin kuin vaatimuksia katsotaan, missä vaiheessa tuotteen
sun määrittely on tehty valmiiksi, missä vaiheessa suunnittelu, missä vaiheessa rakennus, missä vaiheessa käyttöönotto on saatu sille tasolle, että me voidaan mennä seuraavaan versioon, niin tässä myös kannattaa huomata se, että nämä erilaiset työmäärät eri työvaiheissa totta kai vaihtelee. Kun me tehdään pelkkää määrittelytyötä, kerätään vaatimuksia ja muuta, niin totta kai meidän työ painottuu tämmöiseen niin kuin protoiluun pieneen rakentamiseen. Tarkennusvaiheessa, kun me oikeasti joudutaan jo tekemään jotain, mikä pitäisi lähteä käyntiin tai olla tehtävissä, niin meillä joudutaan tekemään melko tasaisesti joka vaiheessa töitä ja meidän pitää ruveta jo testaamaan asioita. Ja siinä vaiheessa, kun tarkoitus on enää vaan tehdä tuote valmiiksi, niin työskentely painottuu tuonne loppujen osien suunnittelun, toteutuksen ja testaamisen puolelle. No, tietenkin käyttöönottovaiheessa tehdään vielä viimeisiä korjauksia, poistetaan kirjoitusvihreitä ja sellaista, laitellaan OK-nappeja paikalleen, muuta vastaavaa. Ja siinä kohtaa testauksella on tietysti keskeinen rooli. Katsotaan oikeassa käyttöympäristössä, että kaikki toimii oikein. Esimerkiksi internetin generoiman liikenteen vaikutusta on hirvittävän hankala välillä testata. Tietysti me voidaan tehdä kuormitustestejä, me voidaan tehdä penetraatiotestejä, me voidaan tehdä black hat, white hat hyökkäyksiä ja kaikkea muuta. Mutta kun laitetaan satunnainen kohina, mistä tulee se noin 7 miljardia ihmistä satunnaisesti katselemaan ja tökkimään sitä meidän laitetta, niin me saadaan välillä aikaiseksi hyvin mielenkiintoisia tietokantavirheitä. Samanaikaisuusvirheitä tai lukitusvirheitä tai mitä tahansa onkaan, jotka ei näy tai paljastu kuin testaamalla siinä oikeassa käyttöympäristössä, missä me ei enää voida tehdä niin kuin mitään muuta säätö- ja määrittelytyötä kuin se, että toivoa kovin hartaasti, että mitään täysin järjetöntä ei tapahdu tai kun se tapahtuu, niin vetää piuhat seinästä ja katsoo, että mitä ihmettä. Mutta tietysti tavoitteena olisi se, että tätä joudutaan tekemään mahdollisimman vähän. No, tietysti RUPin Rational Unified Processin tapa hoitaa asioita ei ollut täysin väärä. Se oli vaan aivan hirvittävän raskas. Tämä idea siinä, että me tehdään pieniä iteraatioita, siivuja, joissa sitä tuotetta tehdään vähän eteenpäin, niin kuin tosiaan lisättäisiin legoja aina malliin siihen niin pitkään, kunnes me saadaan jotain, mikä on valmis. Niin tähän ideaan otti kiinni tämmöinen ketterä ohjelmistotuotanto, Agile Software Development. Niillä oli oikein hieno julistuskin ja kaikkea. Käytännössä se perustuu 4 pääteemaan. Eli sen sijaan, että meillä olisi tiukan hierarkkiset prosessit, roolit ja työvälineet, me luotetaan siihen, että ihmisillä on ammattitaitoa ja me osataan keskustella keskenämme siitä, että miten asioita pitäisi tehdä. Sen sijaan, että me keskitytään siihen, että meillä on tiukat speksit, jotka on suunniteltu ajat sitten, pyritään siihen, että meillä on koko ajan parempaa ja toimivampaa softaa. Sen sijaan, että me neuvotellaan lakimiesten välityksellä, meillä olisi asiakkaita, jotka antaa meille informaatiota ja on yhteistyöhaluisia. Ja erityisesti se, että sen sijaan, että varaudutaan kaikkeen mahdolliseen, mitä ikinä voi tapahtua, ennemmin reagoidaan niihin todellisiin uhkiin, mitä tapahtuu. Eli jätetään sieltä suunnittelu, valmistelu ja määrittelypuolelta kaikki riskimatriisit ja muut vastaavat pois. Kerätään ne vaatimukset, mitkä on realistisia, mitkä meidän pitää kerätä, että me tiedetään, mitä se asiakas tarvitsee, mutta ei ruveta käyttämään aikaa siihen, että valmistaudutaan vaikkapa siihen, että 5 vuoden päästä joku laitetoimittaja saattaa lopettaa teknologian tuottamisen. No jos ne lopettaa, niin siinä vaiheessa siirrytään käyttämään toista alustaa. Se on ongelma, mutta se ei ole vielä tänään ongelma, joten tänään sitä ei ruveta tekemään. No,
nämä perusarvot, jotka tähän on listattu, nämä nyt on enempi tai vähempi se niin kuin suomenkielinen tai käännetty versio siitä, mikä oli se alkuperäisen Agile manifeston ajatus. Eli sen sijaan, että meillä on tämmöinen ruppiprosessi, mikä sisältää hirvittävästi eksakteja ja detaillisia yksityiskohtaisia työvaiheita, rooleja, vastuita, määrittelyjä, auditointeja, arviointeja ja muuta. Ja mennään enemmän siihen, että tehdään tosiaan, ruvetaan koodaamaan, tehdään yksinkertaisesti asioita. Meillä on suunnitelma, joka sisältää kutakuinkin sen, mitä softaan pitää tehdä, millä aikataululla niitä tehdään, mitä tehdään seuraavaksi, mitä tehdään ensi viikolla, mitä tehdään kuukauden päästä. Ja jossain vaiheessa aina käytetään aikaa siihen, että tarkastetaan, että kaikki suunnilleen toimii jotenkin järkevällä tavalla. Tämä lista tosiaan löytyy sitten netistä, kun mä laitan tämän kalvosetin teille saataville. No, käytännössä tätä ideaa hyödyntää tämmöinen Scrum-niminen ohjelmistoprosessimalli. Tämä on tällä hetkellä varmastikin maailman käytettyin ohjelmistotuotannon kehittämistapa sen takia, koska suurin osa maailmasta tekee sellaista softaa, joka ei ole erityisen korkean tason kriittistä. Eli käytännössä meillä on sprinttejä, no niitä suomenkielisessä materiaalissa sanotaan pyrähdyksiksi, mutta huolimatta siitä ne on sprinttejä, joka siis tarkoittaa sellaista noin 30 päivän sisällä tehtävissä olevaa työlistaa. Ensi kuun aikana, mitkä ominaisuudet lisätään, mitkä toiminnat testataan, mikä pitää saada valmiiksi, mikä toteutetaan ja siihen työlistaan, mikä tästä niin kuin tämä uuden niin kuin sprintin työlista lisätään asioihin, joita tehdään. No, meillä on 30 päivää aikaa toteuttaa tämä työlista. Ja kerran päivässä käydään suunnilleen semmoinen lyhyt 15 minuutin palaveri, että tiedetään suunnilleen, kuka tekee mitä. Daily meetti tai daily on siis tämä juttu. Se normaalisti on aamulla sellainen skypen ylihuutelua, jossa voidaan kommentoida jotain, jos joku on jumissa tai tarvii apua tai tarvii lisää informaatiota, niin siinä kohtaa voidaan vaihtaa ajatuksia tai keskenään sopia, että mitä tehdään porukalla. Ja toivon mukaan tämä 30 päivän ajanjakso riittää siihen, että tämä työlista saadaan valmiiksi. No, jos ei saada, niin sinne voi pohjalle jäädä jotain, mutta seuraava työlista alkaa 30 päivän päästä, siis niin sitten kun tämä 30 päivää on mennyt ja seuraava versio, prototyyppi on saatavilla. Jossain vaiheessa voidaan tietysti tehdä sellaisia 30 päivän sprinttejä, että tarkoituksena ei ole lisätä mitään uutta, vaan ainoastaan testata olemassa olevaa tai ratkaista kesken jääneitä juttuja. Meille on jäänyt listalle niin paljon tekemistä, että ei oteta uutta settiä hoidettavaksi. That's fine, se on ihan normaalia. Sitä sattuu. Toisaalta taas joskus saatetaan yksi sprintti käyttää vaan siihen, että koitetaan parannella olemassa olevaa, yksinkertaistaa koodia, poistaa pullonkauloja, testata asioita paremmin, parannella testausautomaatiota, eli sellaisia automaattityökaluja, jotka laitetaan käyntiin ja ne tarkastaa vaikka sen, että kaikista automatiikka painaa kaikkia painikkeita kerran ja katsoo, mitä siitä tulee lopputuloksena, jolloin me tiedetään, että ainakin perustoiminnallisuudet on edelleen kunnossa. No, joka tapauksessa Scrum-malli perustuu siis tähän. Siinä on sitten jotain omia nimiä. Scrum Master on tavallisesti projektipäällikkö. Älkää kysykö minulta, minkä takia se nyt tässä pitää nimenomaan olla Scrum Master, kun se on joka kaikessa muussa projektipäällikkö, mutta jos joku väittää olevansa Scrum Master, niin se on silloin ohjelmistohankkeen projektipäällikkö. Sitten on kehitystiimi, joka siis tekee näitä juttuja, ja tuoteomistaja, eli product owner, se henkilö, joka sanoo aina viimeisen sanan, että mikä tehdään ja mitä ei tehdä. Se päättää tavallisesti siitä, tai sanoo aamenen sille, että mitä tähän työlistaan lisätään ja mitä siitä heitetään pihalle. No, tietysti, kuten prototyyppimallissa tai protoilumallissa,
Ajatuksena on siis se, että joka sprintin jälkeen meillä on uusi versio tuotteesta. Me voidaan lisätä aina vaatimuksia, uusia asioita, kivoja juttuja aina siihen väliin, kun tuo sprintti valmistuu. Tämä voidaan antaa asiakkaalle, kun seuraava kierros valmistuu, niin tämä voidaan antaa asiakkaalle ja niin päin pois. Ja voidaan jälleen kerran kerätä informaatiota siitä, miten tuote etenee. Käytännössä tässä kuitenkin kannattaa huomata se, että tämä Scrum-malli ei varsinaisesti ota kantaa siihen, miten ne vaatimukset on alun perin kerätty tai mitä tehdään ylläpidossa. Scrum vastaa ainoastaan siitä, että se tuote saadaan joskus valmiiksi. Meillä on lista niitä täskejä, niitä ominaisuuksia, vaatimuksia, joita me toteutetaan, mutta mistä ne siihen listalle on tullut, olkoon se sitten mustaa magiikkaa tai ihan mitä tahansa muuta, ne on kerätty jollain muulla menetelmällä. Vastaavasti sitten, jos se tuote joskus valmistuu, niin mitä sille tehdään ylläpidossa, on sitten kanssa toinen asia. Scrum vastaa siitä, että se lista vaatimuksia joskus realisoituu oikeaksi tuotteeksi. Ja jos me mennään vielä pidemmälle, niin me voidaan puhua tämmöisestä XP-mallista, jonka elämää on hirvittävästi haitannut se, että alkuperäinen keksijä Beck päätti, että sen on oltava Extreme Programming, sen mallin nimi. No, tämä oli sitä aikaa, kun kaikki oli extreme, sitä extreme, tätä. Tämä antoi enemmän sellaisen humoristisen mielikuvan siihen aikaan, että koodataan tukka tulessa tai jotain muuta vastaavaa. Sitä tämä ei varsinaisesti tarkoita, vaan ajatuksena tämä extreme tulee siitä, että tehdään todella lyhyen ajan suunnittelua. Päivän aluksi päätetään, mikä ominaisuus toteutetaan. Ja meillä on jatkuva palautesykli siinä. Eli meillä on suunnitelma, mitä me tehdään seuraavaan julkaistavaan versioon. Se on kuukausien aikataululla. Mitä me tehdään seuraavaan kehitysiteraation aikana? Se on viikkojen aikataululla. Mitä me tehdään ennen seuraavaa isompaa testisettiä? Siihen on pari päivää. Mitä me tehdään päivän sisällä, mitä me tehdään seuraavien tuntien aikana, mitä me tehdään yksikkötesteillä. Eli jos me tehdään joku uusi ominaisuus tuotteeseen, niin me tehdään sille valmiiksi automaatiotestaukseen yksikkötestit. Että kun me halutaan kokeilla, että kaikki mekaanisesti toimii, me painetaan nappia ja testausrobotti tai semmoinen erillinen softa, testausautomaatiosofta ajaa ne kaikki testitapaukset läpi. Ja jos mikään ei mennyt vihkoon, eli kaikki outputit vastaa sitä, mitä me haluttiin, niin se ohjelma voi sanoa, että kaikki teknisesti toimii oikein. No, jos kaikki toimii teknisesti oikein, niin me voidaan sen jälkeen laittaa se tuote eteenpäin. Eli me voidaan sisällyttää se koodi tai se moduuli meidän seuraavaan julkaisuun, josta päästään siihen, mitä tänä päivänä tai itse asiassa nykyään hirvittävän paljon tehdään. Eli jatkuva integraatio kautta jatkuva toimitus, continuous integration ja continuous deployment. Eli käytännössä tästä Extreme Program XP-ajattelutavasta kehitelty pidemmälle viety idea. Eli nopeita tuotantosyklejä. Jos Rubissa puhuttiin noin kuukauden mittaisista minivesiputousjutuista ja Scrumissa puhutaan viikon kahden sykleistä, niin tämä XP tai Continuous Integration malli puhuu päivän tai kahden sykleistä. Kutakuinkin se, että mitä me saadaan sinä aikana tehtyä, kun ohjelmistokehittäjä istuu alas ja rupeaa koodaamaan siihen, kun se vihdoin ja viimein hitsaa päässä kiinni ja se lähtee kotiin. Mitä sinä aikana saadaan tehtyä? Koodin perusasiat, yhteensopivuudet testataan automatiikalla, jotta me voidaan sellaiset asiat, jotka on mennyt niistä testeistä läpi, laittaa seuraavaan tuotantoversioon tai lisätä suoraan siis tuotantoversioon. Eli käytännössä, jos me puhutaan verkkosaitista, kun me painetaan nappia, että laita deployaa, niin 5 minuutin päästä se näkyy verkon kautta meidän palveluun tulevalle asiakkaalle. Tai laittaa seuraavaan julkaisuversioon, eli
sitten kun se julkaisuversio on vielä erikseen tarkastettu, että kaikki toimii kunnolla, niin se päätyy asiakkaalle. Continuous deployment ja continuous integration mallien ero on siinä, saako asiakas sen muutoksen suoraan näkyviinsä vai vasta sitten, kun se kokonaisuus on vielä kertaalleen tarkastettu, noin niin kuin kärkistettynä. Ja tässä mallissa ajatuksena on se, että jos pitää mokata, niin mokataan nopeasti. Eli jos se homma menee ihan pieleen, muutos on huonompaan suuntaan, asiakas ei tykkää siitä, okei, ei mitään, perutaan muutos, palataan edellisen päivän versioon ja jatketaan kehittämistä siitä. Jos asiakas huomaa, että jotain on mennyt nyt jo vihkoon pidemmän aikaa, palataan edellisen viikon versioon, mutta ajatuksena on se, että koko ajan lähdetään siitä ajatuksesta liikkeelle, että se softa menee parempaan suuntaan. Eihän kukaan tyri huvikseen. Okei, jotkut, mutta silleen, se nyt ei ole varsinainen pääpointti. Jos jotain virheellistelyä menee linjoille, se tuhotaan ja se osa rakennetaan uudestaan. Eli tällä Lego-taloanalogialla, jos me laitetaan vääränlainen tiili siihen tai se näyttää tyhmältä, niin se otetaan pois, nakataan ikkunasta pihalle ja kokeillaan jotain muuta siihen tilalle. Korkeintaan menetetään päivän verran työtä. Tämä mahdollistaa myös sen, että me voidaan tehdä vaikkapa jotain AB-kokeiluja. Eli laitetaan yhdelle käyttäjäryhmälle saataville versio A, missä painikkeet on alekkain, ja toiselle käyttäjäryhmälle versio B, missä painikkeet on vierekkäin. Katsotaan, kummasta tulee enempi valituksia, kummasta asiakkaat tykkää, kumpi antaa parempaa metriikkaa. Ja sen jälkeen heitetään mäkeen se huonompi versio ja jaetaan jatkossa kaikille asiakkaille se versio, mikä todettiin paremmaksi. Vaikka te ette halua tällaisiin ihmiskokeisiin osallistua, niin jos te olette joskus käyttänyt mitään Facebookin, Amazonin tai minkä tahansa muun sosiaalisen median palvelua, niin te todennäköisesti olette tietämättäne osallistuneet kymmeniin tällaisiin testeihin. Tehdään pieniä muutoksia ja vertaillaan eri asiakasryhmillä, että onnistuko se muutos. Sen lisäksi mobiililaitepuolelta tiedän itse kertoa, että jos te olette Suomen, Kanadan tai Vietnamin kansalaisia, niin te teidät todennäköisesti suurin osa maailman mobiiliäppikehittäjistä ainakin pelipuolella pitää teitä lähinnä testilaboratorioeläiminä. Jos he haluaa myydä jotain Aasiassa, he testaa sitä Vietnamissa. Jos he haluaa myydä jotain Amerikoissa, he testaa sitä Kanadassa. Ja jos he haluaa myydä jotain Euroopassa, sitä testataan Suomessa. Koska jos suomalaiset vihaa sitä, niin todennäköisesti silloin myös eurooppalaiset vihaa sitä ja niin päin pois. Käyttöliittymäratkaisuja varsinkin. On paljon helpompaa feilata 5 miljoonaa asukkaan markkinoilla kuin 0,5 miljardia asukkaan markkinoilla. Ja tämä jatkuva integraatio ja toimitus nimenomaan mahdollistaa sen. Automaatiotyökaluilla tai tehdään pieniä lisäyksiä, automaatiolla testataan asiat, sen jälkeen metriikasta katsotaan, mentiinkö oikeaan suuntaan. Ja ylipäänsä, jos me nyt mietitään jotain tuotekehityshankkeita, niin meillä on kehitystiimi, joka muuttaa jotain komponenttia. Version hallinnasta testataan, että onko tämä muutos onnistunut, saadaan palautetta, jos toimii, niin sen jälkeen jossain vaiheessa tehdään järjestelmätestaus, eli katsotaan, että kaikki nämä niin kuin jonkun tietyn kokonaisuuden muutokset on kunnossa ja se laitetaan markkinoille. Eli vaikkapa kerran viikkoon tai pari viikon välein. Kaikki sinä aikana teknisesti toimiviksi todetut muutokset dumpataan kerralla markkinoille tai joku testaajaryhmä, testikäyttäjäryhmä toteaa, että tätä voitaisiin kokeilla. Vastaavasti, jos mietitään isommassa mittakaavassa, niin asiakasprojekti kutakuinkin toimii jollain tällä tavalla. Meillä on kehitysympäristö, missä meillä on devaajat tekemässä koodia. Se laitetaan versiohallintaan. Jossain vaiheessa meillä on erilaisia versioita, eli kääntyneitä, valmiita osakokonaisuuksia. No, jatkuva integraatio, automaattinen testaus. Me valitaan, että tuo versio 5, se on tarpeeksi pitkälle kehittynyt.
ykkönen on liian simppeli, kakkosessa ei ole ominaisuuksia, kolmonen on rumaa, nelosesta minä en pidä, laitetaan vitonen testikäyttöön. Siinä on vaikkapa tietyt ominaisuudet, jotka me halutaan saada asiakkaiden saataville. Se siirretään testiympäristöön, eli todennäköisesti se testataan vähän tarkemmin, ensi sisäisesti, sitten jollain testikäyttäjäryhmällä mahdollisesti. Ja lopulta, kun se on täältä saanut hyväksynnän, eli tämä toimii meillä sisäisesti, tämä toimii meidän testikäyttäjillä. Jos olette koskaan Steamia käyttänyt, niin siellä esimerkiksi on mahdollisuus osallistua tämmöisiin beta- ja alfa-testausjuttuihin. Niin onneksi olkoon, te olette todennäköisesti silloin osa tätä porukkaa, jolta kerätään metriikkaa. Ja lopulta, kun me on katsottu, että no tämähän on tosi kiva, niin sitten se laitetaan tuotantoympäristöön kaikkien saataville, jolloin siitä tulee se versio, jota kaikki käyttää. No, jossain vaiheessa oli se sitten Scrumilla toteutettu juttu tai millä tahansa muulla, vaaditaan lisää ominaisuuksia, niin täällä tämä lauma koodareita, systeemiarkkitehtejä, graafikkoja ja muita suunnittelee, kirjoittaa lisää koodia, saadaan lisää näitä asennettavissa tai käyttöön otettavissa olevia buildeja, joista aina tietyin väliajoin katsotaan, että tuossa on tarpeeksi ominaisuuksia. Heitetään se tuonne alfa-testattavaksi. Ja sen jälkeen, kun se on todennettu, että kaikki toimii, niin se pistetään tuotantoympäristöön. Eli laitetaan asiakkaiden ja käyttäjien saataville. No jos te ette vielä tästä tunnin ja 20 minuutin setistä ihan täysin kiinni saanut siitä, mikä tämä homma on, niin tätä kyllä mietitään tekniikan puolella. Ja jatkoluentojen puolella enemmänkin. Itse asiassa lyhyesti ja ytimekkäästihän tämä on enempi tai vähempi koko ohjelmistotekniikan koulutusohjelma. Nyt te vaan opettelette käyttämään niitä työkaluja ja koodaamaan ja asioita tai toimintoja siten, että te voitte sitten jatkossa asettautua mihin tahansa noista tikkuukkojen rooleista tekemään ihan mitä tahansa millä tahansa teknologialla. Eli jos te nyt tästä saitte kaikesta kiinni, niin nähdään tentissä ja hyvää päivän jatkoa, mutta luultavasti näin ei ole. No niin, viikon asiat ja teoria oli siinä. Eli yhteenvetona vielä muutama juttu. Eli viikkotehtäviä on nyt toinen setti ulkona. Te näette sieltä kurssi Moodle-sivuilta, että uusi setti on auennut tai aukeaa keskiviikkona 12, jos katselette tätä vähän etuajassa. Ja ensimmäinen viikko on mennyt kiinni. Luentotallenteet ja luentovideot ei koskaan poistu kurssisivuilta, mutta viikkotehtävät rullaa aina eteenpäin omalla aikataululla, joka te näette sieltä tehtävien, kun klikkaatte sitä viikkotenttiä tai viikkotehtäväsettiä, niin se näyttää, milloin se aukeaa ja mihin mennessä se pitää palauttaa. Ja tosiaan projekti julkaistaan ensi viikolla. Sen tehtävänanto ja siihen liittyvä lisäluento tulee videona nettiin ensi viikon aikana. Sitä pystytte tekemään toisen periodin loppupuolelle, eli se ei ole täysin nyt heti välittömästi tehtävä, mutta kuten aina suosittelen, että aloitatte tekemään sitä mahdollisimman hyvissä ajoin. Siinä on jonkun verran hommaa. Sitä ei kannata jättää viimeisen viikon lopun tai viimeisen viikon hommaksi. Sitä kannattaa ruveta suunnittelemaan jo hyvissä ajoin. Ja periaatteessa on hyvin pitkälti samantyylinen kuin mitä ennenkin on tehty ajatusjumppa, missä suunnitellaan tällaista appia tai kännykkäsovellusta ja verkkosovellusta, joka hyödyntää avoimen datan palveluja. Sen voi tehdä ryhmässä tai yksinään. Maksimissaan 4 hengen ryhmät. Pyydän huomioimaan, että vaikka te varmasti haluatte tehdä sen työn yksin, niin se työmäärä, tehtävämäärä, vaikka se vähän skaalautuu, niin se työ on kuitenkin suunniteltu 2 tai 3 hengen, noin 2 tai 3 hengen ryhmässä tehtäväksi. Ja siinä vaiheessa, kun olette saamassa sen työn valmiiksi, niin palautatte yhden PDF-dokumentin, jossa on aivan kaikki teidän suunnitelmat, luonnokset, piirrokset, selitteet, vaatimusmäärittelyt, projektisuunnitelmat ja muuta, mitä siinä vaaditaan. Yksi PDF, ja se on se ainoa asia, mikä siitä työstä tarkoitetaan. Ei mitään linkkejä, jotka siihen on lisätty. Ei mitään lue täältä lisää tästä ja tästä, emme lue. Ainoastaan se PDF:n sisältö arvioidaan.
Ja se arvioidaan arvostelukriteereillä, jotka antaa 0-10 pistettä, jotka suoraan vaikuttaa kurssin loppuarvosanaan. Ja 4 pistettä per ryhmä pitää saada, että työ on mennyt läpi. Ja luonnollisesti kaikki ryhmän jäsenet saa saman pistemäärän. Joka tapauksessa näillä ohjeilla eteenpäin, eli tehtävät aukeaa jonkun ajan päästä tai on jo auki, jos katselette tätä joskus muulloin kuin milloin luennon olisi pitänyt olla. Joten ei jälleen kerran muuta kuin asia jatkuu ensi viikolla ja tässä vaiheessa hyvää viikon jatkoa ja työn iloa.